Vuonna 1939 silloinen Kansainliitto eli YK:n edeltäjä kykeni erottamaan Neuvostoliiton varsin samankaltaisessa tilanteessa. Nyt tilanne on siinä mielessä pahempi, että Venäjä on paitsi YK:n jäsen, se on myös YK:n turvallisuusneuvoston pysyvä jäsen ja pystyy estämään kaikki omaan toimintaansa kohdistuvat päätöslauselmat. Ymmärrän, että Venäjän erottaminen YK:sta tai turvallisuusneuvostosta ei ole aivan yksinkertainen prosessi, mutta tämä nykyinen tilanne on täysin kestämätön YK:n toimintakyvyn ja myös YK:n uskottavuuden kannalta. Ja kysyisin ulkoministeriltä, että millaista keskustelua te olette havainnut kansainvälisillä foorumeilla käytävän tästä aiheesta. Toinen kysymys liittyy Ukrainan jälleenrakennukseen. Olisi tärkeää sekä moraalisesti että muutenkin, että jälleenrakennus toteutettaisiin mahdollisimman suuressa määrin venäläisten rahalla. Ja kysyisin, että millaista keskustelua käydään mahdollisuuksista ottaa haltuun ja realisoida venäläisten tällä hetkellä ulkomailla oleva jäädytetty omaisuus.